Katsotaan. Mikä on teema tänään, Akash? Mikä on teema, aihe? Meidän teema on pankissa joku. Joo. Pankissa, kyllä. Käyt sä usein pankissa? Ei usein, mä vain kautta verkkopankki. Tosi hyvä, kyllä. Niin minäkin en käy. Mä en käy pankissa koskaan. Kyllä. Mä voin soittaa sinne pankkiin tai sitten mä käytän verkkopankkeja. Joo, niin kuin sinäkin. Kyllä. Kyllä. Missä pankissa sulla on tili, Akash? Mulla on tili S-pankissa. Okei, S-pankissa. Niin mullakin, kyllä. Eli sinä voit sanoa, että mulla on S-pankki. Jos joku kysyy sulta, että missä pankissa sulla on tili. Joo, sinä vastaat, mulla on S-pankki. Tai S-pankissa mulla on tili. Onko hyvä pankki? Joo, kyllä, se on. Joo, ei ole paha. Ei. Joo, kyllä. Mä yritin yksi vuosi sitten, mä yritin saada asuntolaina. Mm. Joo, asuntolainan, ja mä en saanut sitä. S-pankki ei antanut mulle valitettavasti sitä asuntolaina. Joo, tosi hyvä, kyllä. No niin. Okei. No entä Marianna, missä pankissa sulla on tili? Minun tili on Swedbankissa. Joo, onko virolainen pankki? Vai ruotsalainen. Aha, okei. Okay. Mä en ole kuullut koskaan. Sanotko, miten se kirjoitetaan? S. S, double V. Joo, dupla V. J. E. Joo. D. Joo. Pankki. Swedbankki. Okei, okay. Kyllä. Eli S, dupla V, E, D. Joo, Swedbankki, kyllä, okei. Okay. Mä en tiedä tätä. Joo, no entä sitten Rus? Missä pankissa sulla on tili? Nordea Pankissa. Joo, Nordeassa, kyllä. Nordea Pankissa tai sitten Nordeassa? Nordeassa. Joo, okei, okay. Hyvä. No niin, eli käytkö sä pankissa, eli pankkikonttorissa, Rus. Ei. Käytkö sä joskus? Joo. Kauta. Joo, kuule. Käytkö? Menetkö sä? Ei. Ei. No. Miksi? Mä en tarvi, koska mulla on, en mä tiedä mitä nimi on suomeksi. Verkko. Onko verkkopankki? Joo, verkkopankki. Joo. Mun ei tarvi mennä tai käydä. Ei tarvi mennä. Mihin? Pankissa. Mihin? Pankin. Hyvä. Joo. Tai pankkikonttoriin. Pankkikonttoriin. Kyllä. Pankkiin tai pankkikonttoriin ei tarvi mennä. Koska? Sanotko uudestaan, koska? Koska minulla on verkkopankki. Tosi hyvä. Kyllä. Tunnukset. Joo, tai mulla on verkkopankki. Yeah. Verkkopankki, kyllä. Hyvä. Joo, kaikilla on. Mä luulen, että kaikilla on nykyään verkkopankki. Onko Porisella? Onko sulla verkkopankki?
minulla ei ole pankin tiliä. Okei. Koska minulla ei ole oleskelulupa. Joo, ei ole vielä oleskelulupa, kyllä. Joo. Mutta minulla on pankkikortti. Jos sulla on pankkikortti, joo. Elikkä sulla on pankkitili. Migri antaa mulle pankkikortti. Joo. EML pankki. Ehkä. Okay. EML. Joo, en mä tunne tätä, en mä tiedä mikä se on, mutta okei. Okay. Joo, elikkä sulla on kuitenkin pankkitili. Onko? On. Ehkä. Vai ehkä, okei. No joo, sitten sen jälkeen, kun olet saanut oleskeluluvan, joo, sä itse voit mennä pankin tai soittaa, no ehkä mennä pankin avaamaan pankkitilin. Joo. Joo, sitten ihan itse. Kyllä, okei. Miten sä maksat nyt? Boris, miten sä maksat laskuja esimerkiksi? Lasku. Bill. Lasku. Miten sä maksat laskuja? Thanks. How do you pay? How do you pay your bills? Is it, yes, it is a bill. Lasku. Miten minä käytän pankkikorttia? Mä kirjoitan, kato, miten mm-hmm. sä maksat laskuja? Lasku, sähkölasku, vesilasku, puhelinlasku. Ei maksa vesilasku. Verkkolasku. Okay. Migri auttaa sua. Maksaa sun puolesta. Verkkoasunto. Sakkoa. Viisilaskua. Kyllä. Minä maksan ruokaa. Sä ostat ruokaa. Okay. Kaupan tavarat. Kyllä. Okei. Mä en maksa laskuja. Migri, eli viranomaiset. Joo, Migri maksaa niitä mun puolesta. For you. Yes? Joo. Joo, mun puolesta. Okei. Kyllä. Mä ostan ruokaa. Joo. Ja muuta vaatteita, kyllä. Okay. Mitä? Minä ostan vaatteita itse. Joo, sä itse, kyllä. Mä ostan vaatteita ja ruokaa itse. Ja jotain tavaroita, kodin tavaroita, mitä sä tarvit. Huonekaluja. Boris, ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Huonekaluja, sohva, sänky, esimerkiksi kodinkoneita. Mulla on sänky. Kaikki, kyllä. Pöytä, tuolit. Joo, ei tarvi ostaa. Ei tarvi. No niin, okay. Joo, mulla on kaikki, kyllä, huonekalut. Mulla on kaikki huonekalut, furniture. Joo, huonekalut. Kaikki huonekalut ja kodin koneet. Hella tai liesi. Ja kappi. Kyllä. Teepanno. Joo.
Mikro. Joo. Teepanno. Kahvinkeitin. Se ehkä se on vedenkeitin. Joo. Onko? Vedenkeitin. Tekano. Kettle. Water kettle, is it? Vedenkeitin. Boiler. Joo. Eli veden. Pieni hetki, mä kirjoitan. Vedenkeitin. Meillä ei ole vedenkeitin. Minä en näe talo. Okei. Okay. Juotko sä teetä? Do you drink tea? Anteeksi. Juotko sä teetä? Joo. Minä juon teetä ja kahvia. Joo. Miten sä teet? Eli mikä sulla on? Mikä kodinkone? Että sä saisit sitä kuuma vettä, Boris. From where then you can take, what is it? Hot water. Kuuma vettä. Joo. Hot water. Lämmin vesi. Okei. Ensin. Mitä sä käytät? What do you use? Mitä sä käytät? Mitä sä käytät? Kuumavesi. Vettä. Joo. Joo. Se oli kylmä. Oli kylmä, mutta miten sitten mitä sä käytät, että se olisi kuuma? Ensin oli kylmä. Eli ei ole vedenkeitintä. Onko sitten pieni hetki, mä näytän sulle, odotan. Mora, anteeksi. Joo. Odota. Hetkonen. No vaikka, jos tästä katsoo, sitten ehkä teepannu, mutta katsotaan. Onko sulla tämmönen? Ei. Joo. Meillä on teepannu. Tämä. Onko? Joo. Ei saa. Kyllä. Mä otan vauvan nyt tänne ja opetan sitten teitä vauvan kanssa hetkane. Ihan pieni hetki. Joo, mä otan vain vauvan tänne ja me jatketaan. Hetkonen, se nukkui ennen, mutta ei nuku enää. Joo, eli teepanno. Boris, sä käytät teepannoa. Kuuletko? Joo, kuuluu. Kyllä. Okei. Okay. Joo. Ei ole veden keitintä hetkoneen. Pieni ongelma, kun vauva on täällä. Ei mitään. Joo, ei ole tosi mukava, mutta me jatketaan kuitenkin hetkonen. Joo, no niin. Okei, mä kirjoitan nyt. Kirjoitan, että mä käytän teepannoa. Mä käytän teepannoa. Joo, mulla ei ole vedenkeitintä. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Hyvä. Katsotaan sitten toista kysymystä tätä. Onko täällä Tope? On. Tope. On. Kuuletko mua? Joo. Kuulin.
vaikka. Tope, voisitko lukea tämän kysymyksen? Missä on sun pankkikonttori? Joo. Käytkö siellä joskus millaisissa asioissa? Kyllä. Missä on sun pankkikonttori ja missä pankissa muuten sulla on tili? Nordeassa. Nordeassa, hyvä. Onko pankkikonttori, onko sulla tiedossa, missä se on? Tiedätkö, missä se on pankkikonttori? Nordea. Joo, täällä vain kaukana. Se on 2 tuntia joltata mun kotiin. Okei. Matka kestää 1 tunnin. Niin, 1 tunnin. Sinne, okei. Aika kaukana kyllä. Käytkö sä siellä joskus? Nyt en enää, koska mä käyn vain verkkopankissa. No niin, joo. Käytät verkkopankkeja niin kuin kaikki muutkin. Joo. Hyvä. Onko sulla verkkopankkitunnukset? On. On, tietenkin, kyllä. Kuinka usein sä käytät verkkopankkeja, Tope? Jos mä maksaa kaikki lasku. Joo, joka laskuja. Ja niin, joka... Joo. Kuka lopuna? Okei. Kerran kuussa. Kerran, joo. Kerran. One time a month. Kerran kuussa. Kerran kuussa, joo. Okei, joo. Voisitko sä puhua, sano koko lause? Mä käytän verkkopankissa. Verkkopankkia. Joo. Kerran kuussa. Joo, kuun lopussa. Niin, kuun lopussa. Kuun lopussa, kuukauden lopussa. Kuukauden lopussa. Joo, kuun tai kuukauden lopussa, kyllä. Mä voin kirjoittaa kuukauden lopussa. Joo, kun maksan kaikki laskuja. Kaikki laskut. Laskut, niin. Kyllä, joo. Jos kaikki, sitten laskut. Niin. Joo. Jos sinä et tiedä, kuinka monta niitä on sitten laskuja. Laskuja. Kyllä, niin. Kaikki laskut. Sitten tuli partitiivi, kun laskuja. Joo, koska me emme tiedä sun kanssa, kuinka monta laskua. Oliko 5, oliko 10, oliko 15. Kyllä. Niin. Kuinka paljon laskuja sulla on, Tope? Okay. Joo. Mulla se puhelinetti ja 5 maksu ja roskimaksu. Okei. Auto, viroauto on... Joo, kyllä. Se on toi kulutus. Vakuutus. Vakuutus, okei, niin. Kyllä autovakuutus. Joo. Kasko, onko sulla kasko? Liikennevakuutus. On mulla liikennevakuutus. Varmaan vain uusi kasko. Okei. Joo. Ja. Verot. En muista, se on verot ja muuta. Tontivero ja asunto. Kyllä. Varmaan paljon rahaa menee laskuihin. No, kaikki rahat. Kyllä, kaikki rahat, niin mullakin. Kaikki rahat menee. Joo. Kyllä. Kaikki rahat menee. Mihin laskuihin? Laskuihin. Joo, mihin laskuihin? Kyllä. Okei. Okay. Onko sulla säästötili? On mulla säästötili. No hyvä. Miksi sä säästät?
Miksi säästät rahaa? No, joskus esimerkiksi, jos tarvitaan remontia. Okei. Okay. Joo. Jos on, jos auto tulee, pitää huoltu. Okei. Okay. Joo, joo, varmasti otetaan tuo rahaa sostolilta. Joo. Mitä remonttia sä tarkoitat kotona asunnossa? Esimerkiksi viisi remontti, viisi katto remontti. Viisi? Viisi katto, katto remontti. Okei. Okay. Asutko omakotitalossa, Tope? On. Okei, okei. Elikkä haluatko sä sitten niinku uuden? On, se pitää uusi, koska katon. Joo. Ei enää hyvä näkö. Okei. Okay. Joo, ei näytä enää hyvältä. Se ei näytä enää hyvältä, kyllä. Mm. No niin, pitää vaihtaa. Kyllä. Uute. Kyllä, okei. Okay. Elikkä sä säästät ja sulla on säästötili. Niin, jos on riittää, sitten otetaan tästä. Mutta jos yritetään pitää lainata pankista. Okay. Kyllä. Onko sulla lainoja? On meillä asuntolaina. Asuntolaina, kyllä. Mm. Kyllä. Ja sitten 20 vuotta pitää maksaa. 20 tai 15 vuotta, 10 vuotta. Joo, mulla on vielä 16 vuotta. Okei, 16 vuotta, kyllä, kyllä, joo. Yritämme 16. Joo, kyllä, okei. No, tämä on elämä. Joo, joo. Normaali elämä. Ei muuta vaihtoehtoa. Ei. Asuntolaina on hyvä, kyllä, jos saa sen. Kiitoksia, niin. Tope, hyvä. Joo, kiitos. No, entä sitten lama on täällä? Lama. Joo, moi. Moikka. Joo, kuulin. Joo. Onko sulla säästötili? Ei. Joo, ei ole säästötili. Mulla ei ole säästötili, joo. Säästätkö sä rahaa? Joskus. Joo. Mitä varten? Miksi säästät joskus? Jos myöhemmin mä tarvin, tuli mulle asia, jos mä tarvin maksaa jotain laskuja tai... Joo. Jos tulee yllätyslasku esimerkiksi. Joo, mulle tuli viime viikolla yllätyslasku. Se oli vesilasku. Joo. 750 Oi. Euroa. Joo. Kyllä. Se oli yllätyslasku. Onneksi mulla on mies, joka pystyy maksamaan. Kyllä, kun mä oon äitiyslomalla. Joo, joo. En pysty valitettavasti nyt maksamaan. Se on iso raha. Joo. Joo. Tämmöinen vesilasku, kyllä. Onko sulla isoja laskuja, Lama? Joo, sähkölasku. Kyllä. Tämä kuussa. Viime kuukausi. Joo. Joo, mitä? Tuli, tuli lasku. Kuinka iso se oli? Joo. 385. Joo, aika mutta iso. Mutta kaksi kyllä. Kertaa tuli lasku. Okei. Puoli ja puoli hinta tulee. Joo, joo. Eli yhteensä 300. Mutta yhteensä, joo, joo, joo. Tämä summa yhteensä. Joo, aika iso kyllä. Joo. Aika iso tuo rahasumma. Asutko omakotitalossa, Lama? Ei, vuokralla. Minä asun vuokralla. Okei, kyllä. Joo. Montako huonetta? 4 huonetta. Okei, eli sulla on iso asunto. Joo. Hyvä. No niin, mutta se sähkö on tosi kyllä kallista. Joo. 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 Lama, anteeksi. Minkälainen lämmitys sulla? Mikä? Sähkö. Sähkölämmitys. Sähkölämmitys. Onko? Lama? Ei.
normaali menen käytä sähköjä, mutta ehkä valot valuja koko ajan mä sammutan, mutta tulee toisen valot. Ja tällä hetkellä tilanne on sähkötulien hinnat nousevat. Kyllä, kyllä. Tämä se on takia. Joo, anteeksi, vauva yskittää. Kyllä, kyllä. Koska hinnat, sähköhinnat nousee. Joo. Ja siksi nyt me saadaan. Mä luulen, että talvella, mä asutan omakotitalossa, että talvella ehkä 500 ehkä 600 kuussa. Joo, se on aika kallista. Mitä Tope, sinä maksat sitten? On se ihan lähellä, mikä sulla on. Ihan sama. Sori? Eikä noin 400-500. Joo, saman verran. Joo, mutta meillä on sakkosopimus, siksi meillä erikseen. Joo, kiinteä, onko sulla kiinteä hinta, eli pysyvä hinta, niin. Onko pysyvä, how I can say kiinteä, so, eli sama. Ja koko ajan. Esimerkiksi 2 vuotta, 2 vuoden ajan, Tope? On, jo 2 vuotta. Joo, ja sama hinta. On sama hinta. No niin, eli kiinteä kyllä. Joo. Joo. Hyvä. Kiinteä. Okei. Sama juttu mulla. Onneksi. Joo, kyllä. Kiinteä kyllä, eli se ei nouse. Se on sama. On, se on sama. Kyllä. Mutta kun on sopimus ei ole voimassa, sitten menet takaisin normaaleen, mutta sitten, jos haluaa jatkuu. Joo. Jos haluat jatkoa, se pitää ottaa, koska nyt on tosi kallis sähkö. Kyllä, kyllä. Joo, esimerkiksi mun ystävällä pieni talo ja ei ole kiinteä hinta, eli se maksaa 38 senttiä kilowattia. Joo. Tuo on kallis. On tosi kallista kyllä. On se kallis. En tiedä, miten se pärjää, mutta... Joo, okei. Okay. Eli tämä tuo sopimus on tosi hyvä. On sopimus. Kyllä. Tällä hetkellä se on parempi sopimus. Mutta... Kyllä, paljon parempi. Joo. Se, mä luulen, että se on parempi, jos on... haluavat esimerkiksi solaripaneelle. Okei. Okay. Okei, mutta täällä ei ole aurinkoa. Ei, mutta ei kesällä. Auta. Mutta se kesällä se on aurinko aina. No kyllä. Se on hyvä systeemi, koska kyllä. Talvilla se on vähän aurinko, mutta kun kesällä se esimerkiksi verkko maksaa soli takaisin. Joo, kyllä. Mutta nekin maksaa, Tope, jos sinä haluat ostaa niin. Nämä paneelit, nekin maksaa. Also must pay for them. Mä luulen, että ne maksaa paljon. On, eikä, esimerkiksi jos on haluaa 3,4 kilowattia, kaikki se eri hinta. Okei, no mä oon nainen, kyllä mä en ymmärrä paljon tässä asiassa, aurinkopaneeli. Niin, aurinkopaneeli. Joo, mitäs ne maksaa? Se on monta firmaa, se antaa tarjoukselle. Okei. Esimerkiksi tämä Solarum verkkokauppa. Joo, en tiedä mikä se on, mutta tämä on varmaan semmoisen ihan ok, jos on. En minäkään en tiedä. Mutta pitää opiskella ensin. Mikä... Joo. Mutta nyt Suomessa se on nyt paljon omakotitalo käyttää tämä. Joo. Meidän naapuri myös on nyt
hänellä aurinkopaneeli. Kyllä, kyllä. Vain haluaisin katsoa, että mitä, en minä, ahaa, kiinnitä asennettuna, mm. Joo. Että jos joku tulee niin auttamaan, siis se tekee sun puolesta, joo, noin 6000. Ja jos joku saa se, jos on norma, se pieni, jos on vain isompi, okay. 7000. Okei, okay. Se riippuu. Joo. Tästäkin, okei. Okay. Mikä, minkä kokoinen? Koko. Joo, size. Yes. Esimerkiksi omakotelo on esimerkiksi 3,5 kilowattia. Okei. Okay. En tiedä paljonko se maksaa kaikki, mutta kaikki se firma sillä on tarjous, okay. Mitä pitää katsoa. Joo, joo, kyllä. Hyvä. Okei. No ja sitten on hyvä, meillä on 2 takkaa. Takka. Ai jaa, okei, joo. Niin takka. Kyllä. Mm. Se on tosi hyvä. Hella, puuhella esimerkiksi tai sitten takka. Mm. Joo. Ja varmaan tuo auttaa saa sitä energiaa. Yes. Kyllä. Takka on tosi hyvä tai sitten puuhella. Mm. Meillä on keitiössä puu. Hella. Joo. Ja sitten makkarissa, eli makuhuoneessa on takka. Okei. Joo. Entä sauna? Sähkösauna valitettavasti, mutta meillä on myös pihasauna. Okay. Vanha. Sähkö, joo. Joo, ikivanha pihasauna, mutta se toimi. On se hyvä. Kyllä, joo. Tuota. Tämä on hyvä, koska voi säästää talvella. On se takka on hyvä. Siis joo, niin. Voi säästää rahaa. Joo. Kyllä. Voisitko selittää, Tope, mitä tarkoittaa säästää? Tämä säästää. Sana, mitä se tarkoittaa? Joo. Esimerkiksi jos haluaa ostaa jotain tuotteita, sitten sillä on tarjous, sitten säästää 30%. Esimerkiksi. Joo. Eli sinulla on ehkä joku unelma. Sä haluat esimerkiksi lomalle, ulkomaille. Joo, ehkä, en tiedä. Tai haluat tosi kallin auton tai tosi kallin kännykän. Joo, mutta ei ole rahaa nyt. Raha ei riitä ja sinä säästät, eli sinä laitat. Onko sulla tämmöinen säästöpossu? Kotona. Kotona. Onko? Mun lapset, hänellä on tuo. Joo. Voi laittaa tänne joka kuukausi pari euroa. Kyllä. Ja voi säästää. Joo. Sitten vuoden päästä sulla on ehkä paljon rahaa tässä säästöpossussa. Joo. Kyllä. Tämä on säästöpossu, eli jos haluat säästää, joo, sinä et käytä sitä rahaa. Joo. Joo, pientä, ehkä kolikoita. Mm. Kolikoita. Joo, 1 euro tai 2 tai ehkä 20 senttiä, 50 senttiä. Joo, et käytä. Säästät. Raha, kyllä. Tehdään lauseita nyt, kokeillaan. Tope, kiitos paljon. Nyt vaikka, kiitos. Joo, vaikka Rus, kuuletko? Joo, tehdään lauseita sun kanssa. Ota tämä ja tee lause. Eli tämä käyttää. Mä käytän. Raha joka päivä. Joo, kyllä. Joo. Mä käytän
rahaa? Mihin? Mihin sä käytät rahaa joka päivä? Joskus kaupassa, jos mä haluan ostaa ruokaa tai kilpotuoli, ostaa vaatteita. Joo, mä käytän rahaa ruokaan. Ruokaan. Mihin? Kaupassa. Joo. Eiku, mihin? Mä käytän rahaa. Mihin? Ruokaan. Ruokaan. Joo, ruokaan. Joka päivä. Kyllä. Vaatteisiin ehkä. Käytätkö sä rahaa? Joo. Joo. Joka päivä. Ei ostatko? Joka päivä. Ei joka päivä. Joo. Oho. Kuinka usein sä ostat vaatteita? Ehkä joka kuukausi. Joka kuukausi. Jos joo. Lapset talvi, jos on talviaika tai kesä ja kyllä. Joskus mun lapsen vaatteet on pieni. Joo, käytän rahaa vaatteisiin joka, ehkä joka kuukausi. Joo, ehkä kerran kuussa tai pari kertaa kuussa. Kyllä, se riippuu, onko rahaa. Sitten on, tämä on tosi hyvä, jos sanot, mulla raha menee. Yeah. Mä käytän rahaa tai sitten mulla raha menee. Mulla raha menee. Ruokaan. Ja, mihin? Kyllä. Ruokaan. Ja vaatteisiin. Kyllä, ja tietenkin laskuihin. Meneekö? Laskuihin. Yeah. Joo. Vaatteisiin. Ja laskuihin. Kyllä. Joo. Tämä on hyvä. Itse mä en puhu, mä käytän. Itse, minä. Mä en puhu, mä käytän. Mä sanon, mulla raha menee. Okei. Okay, joo, mene. Tämä. Okay. Mulla raha menee. Joo. Okay. Ruokaan. Pieni hetki, pieni virhe. Ruokaan. Joo. Kyllä. No, entä sitten tämä? Maksaa. Tee lause. Rus. Maksaa. Maksan laskun. Joo. Hyvä. Joo, jos yksi laskun. Kyllä. Joo, lasken. Mä maksan laskun. Vesilaskun. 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 Joo. Kyllä. Vesilaskun. Kuinka usein? Vesilaskun. En maksa mieheni auto. Okei. Okay. Joo. Okei. Okay. No nyt puhu totta, että mun mies maksaa. Joo. Kyllä. Joo. Mun mies maksaa vesilaskun. Joo. Kaikki vesilaskut. Maksan, kyllä. Nyt minulla ei ole mennä toiseen, mulla on opiskelijanut. Okei, okay, sä oot opiskelija, joo. Joo, mun mies maksaa vesilaskut. Kyllä, kaikki laskut ehkä. Mm-hmm. Joo, hyvä. Okei, okay. Säästää. Voisitko sä tehdä lauseen? Säästää. Minä säästän rahaa, jos mä haluan matkustaa ehkä minun kotimassani ja lippu maksaa niin paljon. Joo. Sitten mä tautun maksaa rahaa ennen matkusta. Joo. Mä säästän rahaa, koska haluan päästä. Haluan matkustaa. Haluan päästä mun kotimaahan. Kotimaahan. Joo. Maksaako se paljon lippu? Joo. On. Mitä se maksaa? En mä tiedä nyt, mutta okay. Eli jos koska minulla on kaksi lasta ja sitten mieheni, niin koko perhe maksaa niin paljon. Okei. Okay. Joo, jos koko perheenä mennä sitten. Niin.
Joo, joo, pitää ottaa laina. Joo. Pitää ottaa, täytyy ottaa laina pankista, että päästä sinne kotimaahan. Joo. Joo. Oliko Kenia? Onko se missä? Kenia. Joo. Afrikassa? Keniasta, joo, Kenia. Kenias, okei, okay. Se on aika kaukana. Niin. Joo, joo, kyllä. Kiitos. Kiitos paljon. Ja ehkä kuka Akas, haluatko sä puhua? Kyllä, mä haluan. Haluat, hyvä. Kato, tässä on vielä 3 sanaa. Tuhlata, tallettaa ja nostaa. Tehdään lauseita. Tuhlata. Mitä se tarkoittaa, tuhlata rahaa? Tuhlata tarkoittaa, että kun me emme tarvi jotain. Ja... Tosi hyvä. Yes. Joo. Sitten se on. Joo. Mä en tarvi tätä sohvaa, mutta mä ostan sen. Joo. Mä tuhlan. Joo. No, joo. Raha. Sano tuhlata. Nyt, tee lause. Tuhlata. Mä usein tuhlan rahaa. Okei. Okay. Miksi sä teet niin? Koska kun mä menen kauppaan, jos mä mennään kirjakaupaan, sitten ostan paljon kirjoja. Joo, kyllä. Ostat sä suomenkielisiä kirjoja? Kyllä. Okei. Okay. Ja harrastatko sä lukemista? Joo, mä en ymmärrä mitään vielä, mutta mä haluan lukia kirjoja suomen kielillä. Okei, okay. Joo joo. No ehkä se on hyvä ostos. Hyödyllinen. Hyvä. Joo, kyllä joo. Se on, mutta... Ehkä minusta tämä ei ole rahan tuhlamista. Se on hyvä. Joo. Se on hyvä, mutta olen vielä opiskelija ja mun tautus. Okay. Aha. Mutta joo. Opiskelija, mistä sä saat? Maksaako Kela sitten? Ei. Oot sä töissä? Joo, olen. Okei, okay, no niin, eli sä oot töissä ja sä oot opiskelija. Joo. Kyllä. Kyllä. No niin, eli sulla on rahassa saat palkkaa. Ja, joo, ja sitten menet tuhlamaan. Kyllä. Joo. Usein tuhlaa rahaa. Ja, joo. Joskus mä menen uokirhoon, sitten se on. Kyllä. Mutta oletko sä säästäväinen? Oletko säästäväinen? Ei. Et. No niin. Joo. Vielä yksi sana. Tiedätkö, kuka on pihi? Akash, kuka on mitä? Pihi? Pihi? Kuka on pihi? Mikä on pihi? Joo, kuka? Kuka on pihi? Kuka auttaa? Mulle. Ehkä Saima tietää. Eikö tämä sana pihi? Ehkä Boris tietää tai Marianna tietää. Kuka pihi? Tiina on täällä ja mä en Lama. Tiedä. Joo, apua. Transjura. Joo, venäjäksi kyllä. Yritä selittää suomeksi. Kuka se oli? Oliko Marianna? Minä ajattelin. Se on ihminen, kuka voi olla joka päivä tuhlaa. Oman rahan. Ei, mä unohdin ihan pieni hetki, kun mä en puhu venäjän kieltä usein. Ei, tämä ei ole se. Se on toisen päin. Marianna, ei. Tämä ei osta sulle yhtään mitään. Se on pihi. Joo, anteeksi, mä vain en käytä sitä venäjän kieltä ja... Mä unohdin, mitä se tarkoittaa. Kyllä, ei. Pihi. Joo. Pihi on super
säästäväinen henkilö, ihminen, joka ei osta yhtä mitään sulle. Mä ymmärrän, että... Joo, ei itsellekään. Ei Peter koita, että mitään. Jos sä haluat jotain ostaa, mutta en voi ostaa, koska haluat säästää rahaa koko ajan. Koko ajan, kyllä. Niin kuin kriisi, hullu. Joo, kyllä. Joo. joka säästää tosi paljon. Tosi paljon. Kyllä, rahaa. Kyllä. Liikaa. Liikaa, kyllä se säästää ja ei käytä. Joo. Ei käytä sitä rahaa, se on pihi. Joo. Kuka? Tosi hyvä sana. On tosi hyvä. Kuka on pihi? Onko Akas pihi? Ei. Ei. Joo. Onko Marianna pihi? Marianna? En. Ei. Joo. Tuhlaatko sä rahaa, Marianna? Minä pyrkin ei tuhlata. Joo, pyrin. Minä yrin säästää. Yritän. Joo. Mutta mä en ole pihi. Okei. Okay. Yritän säästää, mutta en ole pihi. Kyllä. Mm. Pihi. Ehkä jopa voi olla vähän sairasta. Sairas. Ei ole terve. vähän sairasta voi olla tämä homma, tämä juttu, asia. Kyllä. Okei. Okay. No niin, tosi hyvä sana. Entä tämä, Akash? Tallettaa. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että jos sulla on paljon rahaa, sit tautu mennä pankkiin ja laita sun rahaa sun tiliin. Joo, vaikka sulla on käteistä, cash. Joo, kyllä. Joo, sulla on käteistä. Sä voit mennä pankkiautomaatille. Kyllä. Joo, tai sitten sä voit mennä pankkikonttoriin. Joo. Joo. Ja mitä sä teet? Mitä nyt puhuu? Tee lause. Mä tällitän rahaa. Tosi hyvä. Joo. Miksi? Koska? Koska mä haluan säästää rahaa. Mulla on. No, kyllä. Mulla on käteistä. Joo. Joo. Haluan säästää rahaa ja mulla on käteistä. Mihin sä menet, jos haluat tallettaa rahaa? Pankkikonttoriin. Pankkikonttoriin. Okei. Okay. Joo. Mä kerran menin sinne pankkiautomaatille, mutta mulla ei onnistunut. Mä halusin tallettaa rahaa, mutta omalle tilille. Mutta ei mulla onnistunut, en tiedä miksi. Joo. No, tämmöistä, kyllä. Entä nostaa vielä yksi sana, Akas? Nostaa. Mä tiedän, mikä on nosta, mutta mä en tiedä, kuinka mä kautan tätä sanaa. Joo, eli sä tarvit käteistä. Sulla ei ole käteistä. Aha. You don't have cash. Joo, sä tarvit, you need it. Okei, okay. Sinä menet pankkiautomaatille ja nostat rahaa. Aha. Joo, nostat rahaa, kyllä. Eli, tai sitten esimerkiksi kaupassa, K-marketissa, kyllä, minä voin nostaa kassalla. Mä voin sanoa, että mä tarvin 20, mä haluan nostaa rahaa, 20 euroa esimerkiksi, ja sitten mä nostan kaupan kassalla, Akash. Kyllä, mä ymmärrän. Also in the shop it is possible. Joo. Kaupassa se on mahdollista, ja sitten pankkiautomaatti, kaupan kassa ja pankkikonttori tietenkin. Kyllä. Ei ole vaikea, eli mä nostan rahaa.
Mä nostan rahaa. Kyllä. Pankki automaattista. Joo. Kyllä, nostan. Tai nostan tililtä. Mun tililtä mä nostan, kyllä. Okei. Okay. Joo, hyvä. No, onko kysymyksiä nyt? Mun vauva nukkuu ja mä voin vastata kysymyksiin, jos teillä on Saima, Tina, Lama ja Tope. Onko mitä kysymyksiä? Ei. Joo. Mä tarkistan nopeasti pieni hetki. Mä muistan ehkä yhden sanan, kun mä en ole suomalainen, tiedätte hyvä. Joo, joo. Kato. Yksi sana vielä. Eli voi olla pihi esimerkiksi Marianna ja voi olla tuhlari. Kato. Tämä vielä. Kun mä en käytä sitä. Mä en käytä sitä sanaa. Mutta on se olemassa. It exists. This one. Tämä. Joo. Se on tohlari. Kyllä. Mitä se tekee? Mitä tuhlari tekee? Hän ei säästä rahaa. Ei säästä. Kyllä. Se tuhlaa. Joo. Joku sen tuhlaa rahaa. Kyllä. Tämmönen. Tuhlari, kun mä en käytä sitä, mutta kyllä se on olemassa tämmöinen sana myös, pihi ja sitten tämä tuhlari tai tuhlaaja, Boris, voit sanoa myös, tuhlaaja. Kyllä, joo, mä voin kirjoittaa hetkinen tänne, eli se on tuhlaaja, joo, niin kuin ostaa, verbi ja ostaja, kuka? Ja tuhlata ja kuka tuhlaaja? Se, joka tuhlaa. Kesänä ihmiset yleensä kautavat puhekielissä tuhlari. Kyllä, juuri noin. Joo. Mistä sä oot kotoisen, Akas? Mistä olet kotoisin? Olen. Sori? Vaasassa. Eikö, mistä olet kotoisen? Olen Pakistanista. Okei, sä oot Pakistanista. Joo, kyllä. Mulla on monta jo, tai sanoisin niin, että paljon kavereita ja pakistanilaista kavereja, monta. Joo, tai paljon pakistanilaisia kavereita, kyllä. Opiskelijoita ja kavereita. Joo, okei. Eli kyllä, se on arkikieltä. Joo, puhekieltä. Mm-hmm. Jeps. Transyra, Marianna. Tämä on se tuhlari, kyllä. Okei. Okay. Mä en ole, no en tiedä. Nyt tässä tilanteessa äitiyslomalla mä en ole tuhlari enää, koska raha ei ole paljon, mutta Jos mä tienaan joka kuukausi, sitten mä voin olla joskus tämä tuhlari. Ja ostan turhia tavaroita. Turha, useless. Joo. Lapsille jotain ylimääräistä, mitä ei tarvita. Joo. Sitten mä oon tuhlari. Mutta tässä tilanteessa nyt, no, mä oon säästäväinen, yritän olla säästäväinen, mutta en ole pihi, en. Joo, vaikka ei ole raha, mutta en ole pihi, kyllä. Kiitos teille. Me jatketaan, meillä on paljon vielä tekemistä, eli tämä pankkiteema jatkuu. Me nähdään ensi viikolla ja jatketaan teidän kanssa. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Joo, tervetuloa sitten ensi sunnuntaina. Joo. Heippa. Moikka. Hei.
Thank you.